Nainen löytyi kuolleena Oslon hulppeimmasta luksushotellista. Outoa, eikö? Tervetuloa tänne Outoa eikö podcastin pariin. Täällä on minä, Jenna taas, ja mun hostipari Vanessa. Täällä taas. Jee. As Ja always. tänään meillä on Vanessan joku aihe. Mä en hirveästi tiedä, mikä se on, mutta joku on löytynyt jostain. Ylläri aihe. Niin Vanessa kertoo kohta siitä enemmän. Mutta joo. Joo. Onko meillä tähän mitään alkuun enää muuta sanottavaa vai mennäänkö me No. suoraan? Viime viikko jäi välistä. Ai niin. Oli semmoinen pieni pääsiäisloma. Totta muuten voi ajatella. Sehän viime pääsiäinen oli se Jeesuksen pääsiäinen. Viime pääsiäinen. Siis se sunnuntai. Kun meillä tulee sunnuntaina, eikö? Sehän oli just joku tärkeä sunnuntai, palmusunnuntai. Niin sen takia jäi välistä. Joo, ihan sen takia puhtaasti. ihan- Ei mitään muuta ongelmaa tässä. Joo, siis vähän ollut nyt aikatauluongelmia, mutta kuten silloin sanottiin, niin joskus saattaa tulla pari viikon välein ja katsotaan aina miten pystytään. Jep. Mutta tänään on taas tällainen mysteerikuolema. Jännää. Mä taas käsikirjoitin, kun mä katsoin Netflixistä Unsolved Mysteries-sarjaa. Se on paras sarja ikinä. Katsokaa sitä, jos kiinnostaa nämä samanlaiset asiat, mitä me täällä käydään. Niin oikeasti se Unsolved Mysteries on ihan parasta paskaa. Siis mä voisin vaan katsoa sitä, niinku, mä vaan pingevatsaan sitä. Mä oon kattonut ne ensimmäiset kauet jo useammankin kerran. Mä vaan niinku, I love it. Siis uudestaan. Siis kun mä oon joskus 10 vuotta sitten katsonut ne ekat kauet, ja sehän hävisi Netflixistä jossain kohtaa, niin mä aloitin sen niinku alusta. En mä muistanut kaikki yksityiskohtia niistä jaksoista, niin mä aloitin sen ihan sieltä alusta. Aivan. Siihen oli tullut kyllä se 6 kausi. Joo. Mut anyway, mennäänkö me vaan päivän aiheeseen? Tässä mä oottelen Päivän pihviä. päivän pihviin. Eikö miksi mä sanoin joskus päivän nakki vai mitä mä sanoin? Se on päivän nakki kyllä tosi odotettava syy. Vittu tää meidän sohva näyttää siis kaatopaikalta. No se kuuluu tähän meidän mikä se on konsepti. Siis ois kiva joskus, että meillä olisi joku hieno studio, mutta Joo. sun kämppä olisi ihan sika hieno, mutta kun meillä on kaikki varusteet täällä mun kämpässä. Niin me ollaan täällä mun roskiskämpässä. No ei tämä nyt Ei tää roskis oo, mutta tää on tämmönen pimeä. pississä mes. Tää on tämmönen vanha talo. Sulla on hieno uusi talo. Ja Anyway. Tää ei kuulu nyt mitenkään tähän aiheeseen taaskaan, että mentäisikö me nyt sit siihen? Noniin. Turvavyöt kiinni, nyt mennään. Sä et just sanonut noin. Noniin. Ai vitsi, tästä on... Mä oon 26.3. kirjoittanut tän, elikkä... Ei mitään äijä nyt oikeesti jäppää. Mene nyt siihen asiaan. Mene nyt asiaan. Ei, mun pointti on se, että mä oon kohta 2 viikkoa sitten kirjoittanut tän, että jos mulla tulee jotain ajatuskatkoksia, niin johtuu siitä. Joo. Noniin, No niin, päivän pihviin. päivän pihvi. Tässä on nyt 15 minuuttia mennyt siihen, että Ei, tässä on mennyt kuin 4 minuuttia ja mä editoin tästä puolet pois. joo, mennäänpä nyt siihen. Noniin. Olen otsikoinut tämän, että kuolema Oslossa. Eli keskiviikkona 31. toukokuuta 1995 nainen kirjautuu hotelli Plasaan Oslossa. Plaza-hotelli oli siihen aikaan Oslon hulppein luksushotelli. Kun nainen oli ollut 3 päivää hotellissa, yksi hotellin virkailijoista huomasi, että nainen ei ollut antanut luottokorttitietoja. Huone oli kallis ja ovessa oli roikkunut älä häiritse kyltti jo 2 päivää, joten yksi vartijoista meni ovelle selvittämään tilannetta. Kun vartija koputti oveen, lähes välittömästi huoneesta kuului aseen laukaus. Vartija otti hissin hotellin pohjakerrokseen, jossa oli hotellin turvallisuusyksikkö. Tähän kohtaan tulee siis noin 15 minuutin väli, kun kukaan ei ole katsomassa tai vartioimassa, tuleeko kukaan hotellin huoneesta ulos. Kukaan ei siis tiedä, onko joku lähtenyt tässä välissä huoneesta. Nyt lähdettiin niinku heti actioniin. Siis sieltä kuuluu laukaus. Niin, vartija on mennyt, kun tiedätkö, tuossa toi oli tosi kallis hotelli, niin siellä oli tärkeää, että ne toi oli niinku ihan protokollasta poikkeava, että ei yleensä sinne pääse ilman luottokorttitietoja, koska se on niin kallis hotelli. Se oli tullut koputtaa oveen ja kun se oli oottanut joku niinku koputtanut, niin melkein heti oli kuulunut aseenlaukkaus sieltä huoneesta.
Okei. Turvallisuuspäällikkö saapuu ovelle ja yrittää koputtaa, mutta kukaan ei tule avaamaan. Hän avasi oven avaimellaan ja näki naisen sängyllä luodin reikä otsassaan. Poliisit otetaan paikalle. Poliisit löytää naisen kuolleena sängystä ase kädessään. Ovi oli ollut takalukossa, eli nainen ei ollut halunnut kenenkään tulevan huoneeseen. Huoneesta ei löytynyt merkkejä muista ihmisistä tai kamppailusta. Kaikki viittasi siihen, että hän olisi ollut siellä yksin. Naisen hotellin ovesta pystyttiin tarkistamaan, montako kertaa ovea oltiin käytetty, mutta oven avauksia oli vain vähän. Eli siinä oli semmoinen avainkortti, niin siinä pystyi katsoa, milloin se oli käyttänyt sitä. Okay. Poliisin teoria oli, että hän oli pysytellyt omissa oloissaan hotellihuoneessa, hän olisi ollut masentunut ja olisi valmistautunut huoneessa itsemurhaan. Tämähän kuulostaa nopeasti itsemurhalta, Jep. mutta mehän ei mihinkään tämmöisiin tämmöisiin yksinkertaisiin keisseihin tartuta. Nimittäin. Kun huonetta alettiin tutkia, poliisi ei löytänyt mitään henkilöllisyystodistuksia, ei lompakkoa, ei auton tai kodin avaimia, ei hammasharjaa tai hiusharjaa, ei kosmetiikkaa tai hygieniatuotteita. Naisen henkilöllisyyttä ei voitu mitenkään selvittää. Naisella ei ollut edes passia, vaikka suurin osa ihmisistä tarvitsee passin päästäkseen Norjaan. Myös kaikista hänen vaatteistaan oli leikattu kaikki laput pois. Vähän niin kuin siinä yhdessä tapauksessa, mikä me käytiin. Mikähän se nyt Se oli? Tamam Shud. Muistatko sillä Joo, äijällä ei silläkin ollut? oli. Se Somertonin mies, siltäkin oli leikattu ne laput. Niin. Miksi ne leikkaa ne? Ei, niin, että ne ei voi yhdistää mihinkään. Niin. Hänellä oli myöskin paljon, tää on tosi outo, tää on niinku outo. Hänellä oli myöskin paljon ylävartalon vaatteita, mutta ei yhtään vaatteita alavartalolle. Siis mukana, siis kyllä sillä naisella, kun se löydettiin, sillä oli vaatteet päällä. Se oli pakannut niinku hirveästi yläkropan vaatteita, mutta ei yhtään alakropan vaatteita. Okei. Okay. That's so weird. Muita todella omituisia asioita selviää. Hän oli saanut hotellihuoneensa ilman minkäänlaista henkilöllisyystodistusta. Hän ei myöskään näyttänyt luottokorttiaan tai maksanut huonettaan etukäteen. Hotelli oli 5 tähden hotelli, jossa majoittautui kaikenlaisia isoja nimiä ja julkisuuden henkilöitä, joten hotellin turvallisuus oli todella tarkkaa. Hän ei edes näyttänyt passia ja sai silti huoneen. Tämä rikkoi hotellin kaikkia sääntöjä. Miksi se on sit saanut sen huoneen? Mä en tiedä. I really don't know. Naisen henkilöllisyydestä tiedetään vain tiedot, jotka hän kirjoitti hotellin sisäänkirjautumislomakkeeseen. Lomakkeessa oli nimi Jennifer Fairgate, syntymäaika, puhelinnumero ja osoite pienestä kylästä Belgiassa, joten Belgian poliisiin otettiin tietenkin sit heti yhteyttä. Mutta nopeasti selviää, että henkilöä, joksi nainen väitti olevansa, ei ollut olemassa, eli nimi, osoite, syntymäaika ja puhelinnumero olivat tekaistuja. No, poliisi jatkaa huoneen tutkimista. Huoneesta löytyi vain naisen sormenjälkiä. Sormenjäljet lähetettiin Interpoliin tutkittavaksi, mutta yksikään maa ei tunnistanut häntä. Eli nainen ei ole koskaan ollut tekemisissä poliisin kanssa. Tässä kohtaa poliisi alkoi epäillä, voisiko kyseessä olla jotain muuta kuin pelkkä itsemurha. Okay. No, pari päivää ennen hotelliin tuloaan nainen oli soittanut hotelliin ja lisännyt varaukseen Louis Fairgate-nimisen henkilön. Louisin nimi luki myös tässä sisäänkirjautumislomakkeessa. Yksi vastaanottovirkailijoista uskoi nähneensä miehen seisomassa naisen vieressä, mutta sen jälkeen Louis vaan katoaa. Hotellissa on tarkat turvallisuustoimet ja paljon valvontakameroita, mutta poliisin asiakirjoissa ei mainita valvontakameroista mitään. Voi siis olla, että niitä ei ole edes tutkittu. Okei. That's weird, niinku mitä vittua. Louis Fairgatein olemassaolosta ei ole mitään muita merkkejä. Belgia ja Interpol eivät osanneet auttaa henkilöiden tunnistamisesta. Sekään ei ole varmaa, onko Louista edes olemassa. Poliisikaan ei enää tiedä, mitä uskoa. No. Tutkijat ovat ymmällään kuolleen naisen henkilöllisyydestä. He
toivoivat tunnistavansa hänet kadonneiden ihmisten luettelosta, mutta koska hänen perheensä ei koskaan ilmoittanut häntä kadonneeksi, ei häntä kyseisiltä listoilta löytynyt. Siis toi on musta outoa, koska kyllähän kaikilla on läheisiä. Kyllähän kaikilla ihmisillä on joku, joka jossain kohtaa, vaikka sä olisit tavallaan tosi erakko, niin kyllä silti joku läheinen niin edes jossain kohtaa, jos ei heti, niin jossain kohtaa niin rupeaa kyseenalaista, että minne joku ihminen on vaan kadonnut. Niin. Ei kukaan voi elää niin yksin, mutta tätä ei ole ikinä ilmoitettu kadonneeksi, niin ei sitä ole löytynyt mistään kadonneiden listolta. Outoa. Hetken tapausta tutkittiin murhana, mutta koska poliisi ei kyennyt löytämään mitään uusia todisteita tai johtolankoja, poliisit palasivat teoriansa itsemurhasta. Naisen ruumiista pidettiin vuosi tallessa siinä toivossa, että hänet tunnistettaisiin, mutta lopulta poliisi hautasi naisen. Juttua levitettiin paljon lehdissä ja uutisissa, mutta kukaan ei ilmoittanut tuntevansa naista. Eli sitä ei tunnistettu ikinä, vaikka vuoden ne poliisitkin sitä ruumista siellä piti tallessa. Mutta vaikka tämä kuulostaa itsemurhalta, ja poliisikin tavallaan, niillä ei ole mitään muuta mihin tarttua kuin se itsemurha, mutta tässä on nyt näitä todella outoja asioita, jotka puhuvat itsemurhaa vastaan. No niin, antaa tulla. Nyt turvavyöt kiinni. Taasko? Taas. Itsemurhateoriaa vastaan on se, että hän oli käynyt suihkussa, pukeutunut siististi. Hänellä oli korkokengät jalassaan. Nainen näytti ennemminkin siltä, että oli lähdössä ulos viettämään iltaa. Sen lisäksi ase, joka oli hänen kädessään, ei ollut mikään pikkupistooli, vaan voimakas pistooli, jossa oli suuri potku. Kummallista oli myös se, että hänellä oli mukanaan salkku, jossa oli siis siinä laukussa, tai siis salkussa oli pelkästään 25-luotia, ei mitään muuta kuin 25-luotia. Ja itsemurhaan ei tarvitse 25-luotia, siihen riittää yksi. Niin, että joo, 25-luotia ihan varmuuden vuoksi, jos menee niinku ohi, vai niinku mitä? En tiedä, ja se oli siis siinä salkussa ei ollut mitään muuta kuin nämä luodit. Okei. Kaiken lisäksi tämä nainen oli semmoinen pieni nainen, hänellä oli pienet kädet. Ja hänellä oli ase edelleen kädessään, kun hän makasi kuolleena. Ja tässä kyseisessä aseessa on se tosi iso potku. Niin kuin sitä näytettiin siinä Unsolved Mysteriesissä, siinä niin kuin näytettiin se, että miten niin kuin se poliisi demonstroi, kun se ampui samanlaisella pistoolilla. Ja se ihan kunnolla potkasi. Niin jossa niin kuin se oli niin kuin piti sitä silleen tässä niin kuin otsallaan, niin sehän ase lentää sun käestä. Mm. Että onko se lavastettu sen naisen käteen se ase, että se näyttäisi itsemurhalta. Jep. Aseen kuuluisi lentää pois kädestä. Sen lisäksi naisen käsissä ei ollut yhtään veriroiskeita eikä nokijämiä, jotka ovat todella tyypillisiä tämmöisissä itsemurhakeisseissä. Huone ja seinät olivat täynnä veriroiskeita, mutta kädet olivat täysin puhtaat. Sen lisäksi nainen piti asettaan kädessään ikään kuin väärinpäin, eli hänen peukalonsa oli liipaisimella. Tässä otteessa ase on vielä heikommin kädessä kiinni, mutta jotenkin se oli edelleen naisen kädessä, eli mä nyt demonstroin videolle, mutta jos kuuntelette, niin periaatteessa jos sä mietit, miten sä normaalisti pidät asetta, niin sulla on niinku etusormi siinä liipasimella, mutta hän piti sitä silleen niinku omassa otsassaan silleen, että hänellä oli peukalo liipasimella. Eli se oli niinku väärinpäin, se oli niinku näin tässä otsalla. Ja se, että se on näin lähellä sua, ja se huone oli täynnä verta, se käden pitäisi olla ihan veressä, sen aseen pitäisi olla ihan veressä, se aseen ei pitäisi olla kädessä, jos sä tästä niinku ammut itse asiassa ottaan, se lentää helvettiin se pyssy. Siinä niinku ohjelmassa monet tämmöiset tutkijat demonstroi, että niinku ne on aina, ne kädet, niissä on nokijämiä ja ne on veressä ja tälleen, että se ase näytti hyvin lavastetulta ja se oli oikeasti kovan potkun ase. No, tutkijoidenkin mielestä se on todella outoa, että se oli pysynyt hänen kädessään. On epäilys, että joku muu tappoi hänet ja lavasti teon itsemurhaksi laittamalla aseen naisen käteen. Murhan mahdollisuutta ei voida poissulkea. Jos hänet tapettiin, niin kuka ja miten? Kamppailun jälkeen puute voisi selittyä sillä, jos joku olisi huumannut naisen ennen tappamista. Koska sehän niin kuin makoi siinä sängyllä, niin onhan se voitu huumata ja sitten joku on ampunut sen. Lisää outouksia. Nimittäin kun avainkortin käyttöä oveen tutkittiin,
Huomattiin, että on 20 tunnin aika, kun hän ei ollut huoneessa ollenkaan. Tunsiko hän jonkun Oslossa, oliko hän jonkun kanssa, miksi hän oli Oslossa ja miksi hänellä oli ase. Eli oli semmoinen 20 tunnin aikakäppi niistä ovitiedosta selvisi, että hän ei ollut niinku omassa huoneessaan. Okei. Et missä se oli, kenen kanssa, miksi. Oliko kyse jostain huumebisneksestä, prostituutiosta vai oliko hän jonkin maan tiedustelupalveluista tai kenties palkkamurhaaja. Hotelli oli tunnettu viranomaisten salaisista ja tärkeistä kokouksista. Okay. No eräs tiedustelupalveluiden ryhmän johtaja kertoi monen asian tässä tapauksessa viittaavan salaiseen tiedustelijaan. Hän ei usko itsemurhaan, vaan uskoo kyseessä olevan hyvin suoritettu tiedusteluoperaatio. Hän uskoo, että nainen teloitettiin. Ensimmäinen merkki oli, että hänen oli lähes mahdotonta ampua itseään päähän. Aseesta oli myös poistettu sarjanumerot erittäin ammattimaisesti. Vaatteessa ei ollut lappuja, joka on tavallinen menettely tiedustelupalveluissa. Nainen oli myös pitkiä aikoja pois hotellilta, joka on myös tavallista tämmöisissä tiedustelupalveluissa. Syy, miksi perhe ei ole kysellyt perään, olisi se, että perheelle on käyty antamassa vähän rahaa ja sanottu, että älkää puhuko tästä. Okei. Okay. Mutta Mitäs vielä? rakastan, Laittakaa turvavyöt kiinni. mä rakastan aina, kun tulee tää mutta. Ne. Kun luulet, että kaikki on jo done. Ne. Mutta miten hän sai hotellihuoneen ilman henkilöllisyystodistusta? Miksi hänellä oli vaatteita vain yläkropalle? No, näihin nyt en saa vastausta, mutta vuonna 2016 nainen päätettiin nostaa haudasta DNA-tutkimuksia varten. Selvisi, että nainen on Saksasta. Kuitenkin henkilöllisyyttä ei vieläkään saatu selville, koska ei löytynyt DNA-mätsejä, koska naista ei ollut ilmoitettu edelleenkään kadonneeksi. Joten no can do. Jää siis ikuiseksi mysteeriksi, kuka nainen oli. Oliko kyseessä itsemurha vai teloitus? Jos niin, niin miksi ja kuka ja miten hän pääsi Norjaan ilman passia ja hotelliin ilman henkilöllisyystodistusta? Siinä oli se, mitä mietteitä. No siis. Meinasin kirjoita, mutta en mä sanokaan. Siis vitsin outo juttu. Tai silleen, Kyllä meidän podcastissa saa kiroilla. no mutta en mä nyt kehtaa koko ajan täällä sitten No ollaanko me koko ajan kirjoittaa? Ei. No joo. Mut niin siis oli silleen, tavallaan aina tuntuu, että se ratkee, mutta sitten, että siihen jää aina vähän sellaisia kysymysmerkkejä. Mitä tossa nyt niinku mulle jäi mieleen, niin siis ei se nyt varmaan se itsemurha ole, vaikka se voisi näyttää helposti siltä, mutta tuohon on niin paljon nähty vaivaa, tai silleen, että on ne, oliko se nyt aseen sarjanumerot ja kaikki niinku, Joo. ja sitten ne laput ja paidoista ja kaikki noin niinku tosi outoja juttuja. Niin ja se tuntuu, henkilöllisyyden puute. Niin, että jos ihmisestä ei tiedä yhtään mitään, ja ei ole mitään niinku DNA-matcheja tai mitään, ja et niinku tosi outo. Tai silleen, että luulisi, että joku edes nyt niinku tietäisi siitä jotain ja osaisi sanoa jotain. Niin, tai että jos se olisi itsemurha, niin no vähän niin kuin siinä Somertonin miestapauksessa, että olisiko se tehnyt sen noin tavallaan kryptisesti. Niin. Tai että kukaan ei oikeasti muka kaipaisi sitä. Niin. Ja että noin kaikki outoudet, miten se on saanut se hotellihuone ja miksi se on laittanut feikki-nimet, feikki-osoitteet, feikki-tiedot. Ja kuka se oli se mies, että se oli kirjannut myös, kun se oli niinku kirjautunut nimelle Jennifer Fairgate, niin se oli lisännyt sinne Louis Fairgatein niinku tavallaan, että se olisi joku sen puoliso. Onko tämä ylimääräinen mies, onko siellä ollut se, onko se telottanut tai miksi se oli lisännyt sen ylimääräisen? Miksi siitä siinä ei vissiin lukenut tai et saanut siitä sarjasta irti, että mitä sille miehelle kävi, että löytyykö se mies ikinä? Siis se varmaan zonautti sit, mutta mä kerron sit, Ai. että joku väitti, että se oli ehkä nähnyt sen naisen jonkun miehen kanssa, mutta siitä ei ole mitään virallista tietoa, että onko tätä miestä ikinä ollut edes olemassa, että ei sitä ole tavallaan, että silloin kun se nainen on kirjautunut sen hotelliin, niin se on silloin ollut mun mielestä yksin.
Mutta että onko se tullut jossain kohtaa se mies sinne sen kanssa. Siitä ei ole niinku tarkkaa tietoa, että onko se ollut edes oikea, koska Jennifer nimikin oli väärä, mutta että onko joku toinen mies tai joku mies ollut sen naisen kanssa väärennetyllä nimellä. Varmaan on ollut. Mutta mikä tämä miehen niinku rooli on? Niin. Koska tämä on ollut kuitenkin yksin tämä nainen jos siellä. sitä ei niinku mistä... Okei, mä en tiedä, onko mä nyt taas... että kameroista niitä ei vissiin siis katsottu. Tai... Siis kun se oli tosi turhauttavaa, että niitä valvontakameroita ei ollut siis tyyliin vaan niinku tutkittu. Mä en tiedä. Miksi? Mä en siis Tämä on tiedä. ihan kauhea... Niinku, Siis varmaan poliisi ei tai laiskuutta. Ihan oikeesti, nehän on ne nähnyt. kamerat varmaan tärkein niinku asia, että Niin. niistä näkee. Kyllä nyt hotelleissa on, varsinkin luksushotelleissa, niinku kamerat. Jos siellä on muutenkin niinku tarkat ne Siis joku tuolla turvatoimet. siis kävi kaikkea ihan valtioukkoja pitämässä semmoisia salaisia kokouksia, että se oli oikeasti semmoinen niinku todella korkean turva-arvon hotelli. Niin mun mielestä tuossa poliisitutkinnassakin on jotain outoa, joka ehkä voisi viitata siihen salaiseen tiedustelijaan. Jep. Koska se kuulostaa sitä, että niin ne on, mikä se sana on, släkännyt siinä poliisitutkinnassa, tiedäkö, että ei ole kyllä ihan täysin suoritettu niin kuin olisi pitänyt. Jep. Se mysteerimies mua vähän jäi ihmetyttää, koska siitä ei ollut niinku edes tietoa, että onko se mun mielestä ollut. Jep, että mitä sille niinku, se vaan niinku jätettiin. Tai sille Niin. sitäkään ei niinku... Kyllähän toi jostain Ouvosta kertoo, että siellä on ollut valehenkilöllisyydet ja niin. Voisiko se olla, että se on ollut oikeasti joku tiedustelija ja just niinku, että niillä on ollut joku protokolla, että jos joku menee just vituille, niin sit sun pitää niinku... Ei, mut kun enhän mä usko itekään siihen itsemurhaan. Että se joku on niinku telottanut sen. Että onko se mennyt liian pitkälle siinä? Mä en tiedä, mitä siis tiedustelijat tekee. No siis nehän niinku tyylin toisen valtion joltain virkamiehiltä tyyliin haluaa jotain salaista tietoa toiselta valtiolta, en mä Okei, toi kuulostaa vaan jotenkin niinku elokuvalta. Niin kuulostaa. Siis jokuhan ne on, että ne tiedustelee jotain valtioiden tietoja. Mä en tiedä tästä asiasta tarpeeksi, mutta... En mäkään. Mut se kuulostaa ihan semmoselle elokuvajutulle Niin koko on. juttu. Ihan vitun elokuva. Jep. Mutta Säkään et usko siihen itsemurhaan. no en, koska tuossa oli niin monta merkkiä siihen, että se ei ole varmastikaan se. Että se ase oli vaan Se on laitettu siihen. aina se on se eka se itsemurha, mutta sitten siinä on jotain, niin kuin, että se ei vaan voi olla. Mutta Niin. miten se ampuminen tapahtui samalla hetkellä, kun se tuli ovelle se partio? No niin, tänne saatiin 3. taika. Nuolasi Vikistä. Taikalta terveisiä. Mitä sä kysyit? Niin, että siis se ampuminen tapahtui samalla hetkellä, kun Niin. joku vartija tuli. Joo, siis siellä oli monta päivää ollut niinku, se älä häiritse kylttiä, ei ollut niinku kuullut mitään. Se vartija oli mennyt niinku, että luottotiedot tarvitaan, että tämä on kallis hotelli. Ja samalla sekunnilla, kun se oli koputtanut, niin siellä huoneessa oli ammuttu. Eli onko siellä ollut joku tilanne, että just kun nyt kamppailun jälkeen ei ollut, että olisiko se ollut jo huumannut sen naisen, ja sitten tajusi, että nyt on vittu kiire. Niin. Ja se oli äkkiä ampunut, kun se kuuli, että sinne koputetta ja mennyt jostain ikkunasta karannut helvettiin. Tai sitten siinä 15 minuutin käpillä, kun siinä ei ollut kukkaa. Mutta koska- aika riskillä on, niin kuin, että se on ampunut, ja sehän Joo. voi olla tuossa samalla hetkellä se vartijakin, vai Siis olisiko se ampunut senkin? sit Varmaan samalla? olisi, mä veikkaan, että se arvasi, että kun vartija ei tuu yksin sinne heti. Niin. Että varmasti tiesi. Niin mä veikkaan, että tässä on joku tämmönen teloitus, että se tajusi, että nyt on vittu kiire, koska Niin. miksi se ampusi just silloin, kun se vartija koputtaa oveen. Jep. Kun mä mietin, että toikin on niin outo juttu, että se niinku silloin tapahtui se ampuminen, eikä se ollut vaan myöhemmin silleen. Mun mielestä se vaan Tai puhuu sen aikaisemmin puolesta, että siellä on nyt ollut joku kinkkinen tilanne ja ollut kiire. Jep. No, mutta joo. Tämmönen tapaus tällä kertaa. Mielenkiintoista. Jep. Tämä jäi ikuiseksi mysteeriksi. Mua ärsyttää, kun sitä henkilöllisyyttä ei ikinä saatu tietää. Niin. Taika tippuu sohvalta. Kuka se oli? Taika tippuu vittu ihan just sohvalta. Vai ei. Niin, jäi ärsyttää se, että sitä ei saatu tietää. Jep. Se olisi voinut nimittäin vähän ehkä auttaa tavallaan, että mikä tyyppi tää nyt oli. Mut joo, no nyt kun meillä jäi viime viikko välistä ja meillä on muutenkin tässä kiireitä, että mä en tiedä, saattaa nyt jäädä joitain jaksoja aina välistä, niin Taika. Niin, mitä kuuluu? Kukkuluuru. Haha. Hauska juttu. No siis ihan hyvää. Yritän tässä niinku miettiä, että mitä tässä on niinku tapahtunut. No siis aika paljon ollut menoja. Niin. Ikuinen vappu alkanut. No ei vaan siis.
Musta tuntuu, että on hirveästi ollut koiraa. hirveästi kaikkea niinku kivaa juhlaa ja menoa, mutta Vie nekin aikaa ja energiaa. Nyt tuntuu, että on vähän semmoinen, siis kyllä mä tuon pääsiäisenä 2 päivää vaan niinku lepäsin. Mutta silti jotenkin pääsiäislepo. Jep. Tuntuu, että väsyttää ja on tulossa nytkin taas hirveästi kaikkea menoja. Tosiaan opiskelijavappu kolkuttelee, ajatteletko juhlia vappua? Siis kun mä oon ollut niin stresseissä, että mä en oo siis kerännyt miettiä koko vappua niinku sekuntiakaan. Sulla on tuolla nuo haalarit ihan käyttämättömänä. Niin just, varmaan. Vappuna nyt mä viimeistä. kyllä taittiin miettiä, että piettäisikö me joku vappupiknikki, mutta Jep, me ainakin pidetään vappupiknikki, iso vappupiknikki. että pitää katsoa, jos Sinne innostuu. tuonne puistoon vaan kuulee vappupiknikille. Tai mikä toi on. Taikakin haluaa vappupiknikki. Ja mitäs muuta? Toi koira on sekaisin. Onko se tässä taika soolassa. mood? Taika tippuu saavalta ihan just. Kun se painaa kohti jotain nappulaa. Niin, mä oon painamaan. Taika, are you okay? Taika tuu kunnolla. Taika sä tuut muutaman kuukauden päästä Taika sä tipaat. mun hoitoon. Se on jotenkin nyt vähän läheisyyden kipiä. Se on aina. Ja Se luulee, että mä puhun sille, kun se ei ymmärrä aina, kun mä puhun jokin video. Ja sitten, no, tässä on ollut niin paljon huvittelua, että tuntuu, että nuo koulujutut on ehkä vähän jäänyt niin toissijaiseksi. Että pitäisi vähän ehkä ottaa itsestä kiinni. Vaihtaa huvittelua. Huvittelua. Ja aurinko paistaa, kiva sää, lämmintä on. Synttäritkin oli, ja onneksi olkoon, sulla on tänään synttärit, unohdin jo melkein. Kiitos, kiitos. Ja mitäs muuta? Mitäs tässä? Vanessan kanssa aloitettiin lenkkeilyhaaste, eikö juoksuhaaste, mikä tää nyt on. Jep. Ja mä olin ihan pettynyt, että tänään on lepopäivä, mä olisin halunnut juosta Kyllä tänään. sä saat juosta. Kyllä ei nyt lepopäivät on mitenkään niinku kiva Niin, katsoa. ei saa nyt ei saa juosta, kun on lepopäivä. Niin. Eläpä vai tuutko tänne? No käypä Eikö täällä. Taika istupa, nyt on hyvä. Siinä Ai. kun istut niin et tipaa. Taika podcast. Taikalle pitäisi hommata 3. mikki, ei kuulu sulta välissä aina. Joo. Niin, mitäs sulla? Joo, no kuten sanoit, mulla on tänään synttärit. Kiitos onnittelusta. Kiitos. Kiitos kaikille. Kiitos kaikille uploadeista ja kaikista. Tänne tulee Tosiaan 22 vuotta täytin tässä. Sä täytit viikko sitten Älä 20. puhu iästä. Vähän päälle 20 täytit viikko sitten. Niin pikkusen voi. Ja Just tässä parinkympin premulla. just se täytit parikymmentä. Ei oikeesti, nyt on kuulostunut siltä, että mä oon hirveän vanha, en mä oikeesti oo. No, pari vuotta oot vanhempi. Eläpä nyt! Niin, joo. Ikää loppu. Tosiaan synttärit en juhli niitä mitenkään, koska siis mä en edes muista, mä oon ollut niin stresseistä, että mä en edes siis muistanut aamulla, että mulla on synttärit. Ja ei mulla nyt oikeastaan ole aikaa, tai ois mulla ehkä aikaa, en mä oikeastaan, tai en mä tiedä, olisiko mulla aikaa, mutta ei mulla ole, mä en oo niinku, mun olisi pitänyt suunnitella ihan vituusti aikaisemmin, jos mä viettäisin jotenkin synttäreitä. En mä tiedä, ei mulla ketään, niin ei mulla, I don't have anybody. Aadan töissä ja tälleen, niin ei tuu vietettyä ehkä synttäreitä, mutta se on ihan fine. Ei niitä nyt joka kerta tarvitse viettää. Koska on ollut niin paha koulustressi, että on kaikki mehut mennyt. Mulla on ihan hirveän isoja koulutehtäviä. Mulla oli eilenkin ruotsin tentti. Mulla on huomenna ruotsin suullinen tentti ja mä oon siis ihan niinku valvonut öitä tyyliin sen takia. Ja mulla on ihan hirveän isoja koulutehtäviä, isoja monen sivun kirjoitustehtäviä. On pitänyt lukea vittu kirjoja ja vapaa-aika on ollut tosi kortilla, ja sitten kun mäkin on välillä huono aloittaa juttuja, niin sitten tulee hirveä stressi, ja sitten se stressi aiheuttaa väsymystä, ja vielä vaikeampi aloittaa juttuja, kun sä oot sen stressin takia väsynyt. Niin, oot sä muuten huomannut, nyt kun on valosaa, että ei tuu unta yöllä nukuttua? On joo. Tai siis, kun mä oon normaalisti mennyt rauhoittua silleen, yleensä 8 on mulle silleen, että mä laitan niinku tietokoneet kiinni, ja viimeiset... Siis 8:00? Onko se myöhä? Vitu aikaisin, mä varmaan laitan 10:00. Ei, mä oon niin mummo nykyään, että 8 menee tietokoneet kiinni ja mä käyn viimeistään sitten taikankaan iltalenkeillä, koska mulla on ollut univaikeuksia niin kuin useamman vuoden, niin mulla on tosi tärkeä se rauhoittumisaika. Niin mä aloitan sen aikaisin, että mä kerkeen käydä taikankaan pihalla, mä kerkeen käydä suihkussa, mä kerkeen niin kuin rauhassa tehdä iltapalat, iltahommat. Niin nyt on valosaa niin myöhään, että mä en jotenkin välttämättä edes huomaa, että kello on vittu kohta tyyliin 9. Ja sit mä oon silleen, oh shit, ja sit mua ei niinku nukuta, kun on se vireystila, että joo, on huomannut. Ja sit tavallaan, kyllä tää kevät on tuonut semmoista tavallaan intoakin, joka, kun ei,
ei silleen masena semmoinen talvi. Kun tulee ulkoiltua niin paljon, niin se tavallaan lisää semmoista vireystilaa, että ei ehkä nukuta. Eikä masena. Mut ei nukuta eikä masena, mutta sitten no, kyllä ehkä vähän masentaa. Tai en mä tiedä, ei ehkä masena, mutta siis ollut ihan vitun jotenkin ahistava ja stressi. Just, että mä en oo miettinyt mitään mun synttäreitä, mä en oo miettinyt mitään vappuja, mä en oo niinku mitään hauskaa pitänyt. Hädintuskin olisi ihmisiä varmaan nähnyt oikeesti. Musta tuntuu, että mä reagoidun niinku mun ahistusten kanssa. Mutta onneksi on taika. Mutta se antaa sulle pusua ja se hyökkää. Taika hyökkäys. Mut niin, mä kyllä ootan kesää ihan sikainnolla. Et mä rakastan, kun on lämpimin keli. Siis viikonloppuksi on luvattu joku melkein 15 astetta lämmintä. Niin on. Ja mä ajattelin ottaa bikinitessin ja lähteä uimaan. Bikinit? En oikeesti. Siis mä viikonloppuna... Oikeesti nyt pitää niinku toppatakin varastoa ja väksi. Siis mä oon nyt innostunut ihan sikana Pokemon Goista. Mä tiedän, että tää saattaa naurattaa, mutta se oikeesti laittaa mut... Voi taika. Mikku taika, podcast-koira. Niin, siis Pokemon Go on saanut mut kävele ihan sikana ja mä oon taas siihen kunnon into. Ja viikonloppuna, olisiko ollut lauantaina, niin on semmonen Pokemon Go, semmonen community day. Ja silloin oli just ihan sika hyvä päivä, niin kuin aurinko paistaa ja kaikkea. Niin mä aion siis mennä, kun täällä on niitä meetappeja, että ihmiset kokoontuu. Ja täällä on oikeesti niinku kymmeniä, ellei satoja Pokemon Go-pelaajia. Niin mä aion mennä sinne meetappiin. No siis siellä on ne kaikki muut 10 Pokemon Go-pelaajat, mutta siis yksinhän niin sinne... kaikki on turpa kiinni ja kahtoo sitä luuria. No ei, sen ihmiset juttelee. Jutteletko sinä? No mä oon aika omissa oloissa siellä. Mä saatan kuunnella tämän podcastin, mutta siis pointti on se, että mä aion olla monta tuntia pihalla ja ulkoilla ja kävellä ja tiedätkö nauttia tästä kesäsäästä viikonloppuna. Se oli se pointti. Joo. Mut niin, tosi paljon stressiä, mutta mä oon silti optimistinen, koska kesä on tulossa. Ja kesällä on paljon kivoja juttuja suunniteltu. Kivoja juttuja tulossa. Ja me ollaan lähdössä Jennankaan tuonne Kainuuseen ja meillä on suunniteltiin semmoista tosiaan olla menossa kotiin Suomussalmelle. Niin mä ajattelin tehdä semmonen joku Suomussalmi podcast-spesiaali. Nyt meidän on tehtävä se. Ei, oikeesti mä en tiedä tuleeko siitä mitään, koska... Siis sehän voi olla vaan joku 15 minuuttia. Jos me ei saada tehdä kunnon jakso, niin edes joku tehdä lyhyt. Lähdetään etsiä karhuu metästä. Me keksitään jotain hauskaa. Me halutaan tehdä Kainuuspessua nyt. Koska muutenkin meillä just on aika niin kortilla, että nyt saattaa tulla enemmän tämmösiä väliviikkoja, että ei tule. Ja sitten me varmaan jossain kohtaa pitää ottaa kyllä kesätauko. Musta tuntuu, että meillä on... Siis kesällä pystyisi varmaan tekemään ihan hyvin, kun ei ole koulua, mutta sitten toisaalta musta tuntuu, että me ei olla samassa paikassa. Nimenomaan, siis no ite mä otan kesäopintoja, että on mulla silleen koulu, mutta ei silleen fyysisesti tavallaan. Mutta kun mulla just silleen joka kuukaudelle on joku reissu, ja mä tuun olle aika paljon Kainuussa, sit mä oon menossa Helsinkiin ja kaikkea. Ja tämä taikapallero on tulossa minulle. Taikapallero tulee Jennalle hoitoon, niin tulee teitä varmaan kiva. Tosi kivaa. Taika on, siis toi Turkki on ihan hirveä, siis kun me mennään sinä Suomessa ole pakko trimmata tuo. Siis tuo on ihan spurkun näköinen tuo koira. Eihän oo. Siis tuo Turkki on ihan järkyttävää. Se on ihan mudassa. Avasit vähän suuta. Se haluaa pusua antaa. Ei tarvii. Onko Taikalla kuulumisia? Kerro. Oliko se siinä? Kiitos tästä. Taikalle kuuluu ihan hyvää. Me ollaan Taikan kanssa käyty nyt pitkälle. Taikahan on päässyt juoksulenkeillekin mukaan. Jep. Se on vähän... Sitten se ottaa pysähtyä kuin seinään. Sitten me ollaan käyty... Missä mun jalka on? Mä että tuntuu vähän lämpimällä. Se on mun perse poskella se. Tuntuu lämpimä. Ei kai sen. Oikeesti pitäisikö me vaan lopettaa? Ei vielä, tässä on jäppin käsi. Me ollaan käyty kuule korkkaamassa luontopolutkin jo Taikan kanssa. Ai mä luulen, että jotain ihan muuta ollaan korkattu. Minä ainakin mä en oo korkannut pitkään aikaa. Pitäisköhän sun? Tuolla on tois kumppapullo. Vittu, varmaan oikeesti pitäis, koska tässä on ollut niin paha stressiä ja ahdistus. Niin se vähän auttaa siihen. Ainakin silloin 9 illaksi. Aamulla saattaa kaduttaa. Ei kai nyt sentään. Otappa tuosta nyt pikku hömpsyt. Hömpsy. Mä aloitat se ikuisen vapuun nyt. Nyt semmonen vappuvaihe päälle. Että unohan ne sun koulujutut ja rupeet No kun mä just mietin sitä, että vappuun mennessä nämä kaikki pahimmat jutut on koulussa tehty, niin sit vois vaan niinku vettää semmoset ultimaattiset niinku nollauskännit. Niin, vaikka 2 viikkoa. Tiedätkö silleen nollaus siis miten pitkä se vappu kestää? No se ei lopu. Se, ainakin mun vappu on jo käytännössä alkanut.
Oh my god. Vaikka se on Ai kyllä niin. kuulopussi. Vittu, arvatkaa mikä mulla on tulossa postissa. Fatserin patukkapaketti. Miksi se ei ole tullut, koska mulle tuli Koska oli pääsiäinen ja se oli vasta Kuopiossa tulossa. Miksi sä otit mun varpasta Otinko? kiinni? Mä otin puhelinta. Siis äiti on lähettänyt, kun meillä ja Jennan kanssa on just silleen viikon välissä synttärit, niin äiti oli ostanut meille Fatser-kaupasta semmoisen boksin, jossa tulee siis Fatserin patukoita. Ja nyt mä käyn katsoa, että missä se on tulossa, koska vittu, missä mun patukkaboksi? Oliko siellä niinku kaikki No oli käytännössä. Fatserin patukat? Ei juma. Siis milloin? Se on ollut eilen yöllä Kuopiossa. Okei, se on ihan todella myöhäistä. Se on ihan vittu hidas, koska yleensä Kuopiosta... Mutta siis mullehan tuli jos ihan aikoja sitten. Siis jos aamulla on Kuopiossa, niin se tulee jo samana päivänä yleensä Niin. Joensuuhun. Ja tää on ollut niinku eilen yöllä, tai niinku toissa yönä. Joo, se on nyt jotenkin jäänyt. Pääsiäinen on varmaan hidastanut ihan sikana, kun eihän silloin yli 4 päivää liikkunut paketit. Ja mullakin Vinted-paketit meni ihan solmuun, niin musta tuntuu, että pääsiäisen takia nyt ehkä jotakin... Ja siis tuliko se sulle kotiovelle? Tuli. No kun mullakin lukee, että tämän pitäisi tulla kotiovelle, mutta ei ole näkynyt. Siis, onkohan se lähettänyt ne meille samaan aikaan, koska On. sehän... Onko? Eikö ne ole? Kun musta tuntuu, että tavallaan se on joutunut tehdä eri tilaukset, että ne tulee eri osoitteisiin. Ja mä mietin, kun sun synttärit oli aikaisemmin, niin onko se tilannut sulle No aikaisemmin? kun sä laitoit samaan aikaan tuli viestiä mulle, kun mullakin oli jo tulossa. No vittu, Anyways. vittu jos joku on vienyt mun patukat. No ei varmasti ole se postin kuljettaja Niin ei siellä. tässä näy, että tässä lukee paketti on matkalla eikä että paketti on saapunut. Jos olisi Niin, saapunut. tai ei ole, että pakettisi on syöty. Joo, tässä ihan Tässä meikäläisen tapahtui osalta. tämmönen pieni juttu. Että Niin se postin kuljettaja on syönyt sen mun paketin. Pikku prankindeer. Niin. Se aprillipäivähän tuossa oli. Ei, Jäitkö aprilliprankkeihin? en. Siis mähän yleensä jään. Ja onneksi kukaan ei tehnyt mulle, koska mua vituuttaa aprillipäivä ihan oikeesti. Joo. Siis kun mä aina unohan, että on aprillipäivä. Ja sitten aina kun mä avaan puhelimen, niin mä jään niihin ensimmäisiin. Ja mä oon silleen, mitä vittua. Ja sit mä niistä ensimmäisistä jutuista mä tajuin, että aprillipäivä, mutta mä yleensä jään niihin. Mut nyt oli niin huonoja. Siis mä näin jonkun Hesburgerin, että siitä on tullut nyt hespurilainen. Niin kuin Suomi, Hesburgerista on tullut Suomi, hespurilainen. Ja mä tajusin niin kuin instana, että tää on vitun pränkki. Joo. Mä en jäänyt niin kuin yhteenkään tällä kertaa. Mä näin siis semmosen, että mä en muista mikä firma se oli ja mä mietin eka, että mikä se juttu. Siis mäkin ehkä jäin vähän siihen, mutta kukaan kaveri ei onneksi tehnyt. Mutta mä olin vaan silleen, katoin sitä silleen, Bad Bunny tulee Suomeen. Jonnekin ihan todella pienelle areenalle tai jonnekin koululle. Ristijärvelle. Niin, sit mä vaan silleen, että mikä tää on. Sit mä tajusin niinku ASAP, kun mä katoin sen niinku paremmin, että se on niinku aprillipila. Siis ei mullekaan onneksi kukaan niinku kaveri tehnyt, mutta mä yleensä harvoin niinku kukaan tekee IRL. Yleensä mä jään niinku somessa niihin prankkeihin mä jään. Mut vittu jos joku olisi IRL tehnyt. Siis mä kans kyllä vihaan aprillipäivää, koska mä muistan sen koko päivän. Mä en uskonut mihinkään. Mä olin ihan vitun sekaisin. Sulla oli punaisella se mikki. Joo, mullakin punaisella mikki. No niin, laitetaan sitä purkkiin. Elikkä näemme, tässä on tosi kiireitä. Nyt ei välttämättä tule joka viikko, mutta Suomessa oli spesiaalia odotellessa. Tehdään jotain hauskaa siitä Suomessa oli spesiaalista. Joo, laitetaan tää nyt purkkiin. Tässä alkaa olla levottomuutta jo sen verran, mutta näemme kun näemme, kuulemme kun kuulemme. Joo, seuratkaa ja tykätkää. Jep, me nähdään ensi kerralla. Joo. Heippa hei.